Islantilainen pommi. Näytelmän lopussa Julia juo juomaa. Romeo luulee menettäneensä hänet ja myrkyttää hänet. Ja Julia herää ja kuolee. Hän lyö tikarin sydämeensä ja kuolee. Niin kaunista! Niin typerää! Itse tappaminen rakkauden takia on tyhmää. Niin kun et ole tavannut ketään, joka rakastaisi sua. Aili tai Jeremy kuolis. Katsokaa mitä tuolla tapahtuu. Mitä vittu? Kuka hän on? Rinna Eristokkin. Hän on Islannista. Ja Sissi nautti tilanteesta. Sissi asioista hän saa huomiota. Mutta tällä kertaa pojat eivät ole kiinnostuneita hänestä. Okei. Voitko siis muokata gamma-aaltoja ohjelmasi avulla? Joo. Wow. Kiitos. Mitähän pojat näkevät tuossa perässä? Katsokaa tyttöjä. Juoksevat hänen perässä. Sori sissi, mä oon varattu. No, tämän viikonlopun mä varaan levolle ja revolle ja rentoutumiselle. Mistä? Ei se mitään. Hän on enemmän kuin muut. Upea ja hoikka ja hänen hiukset on kuin muuta. Etkö tajua, että hän on sellainen kaikille? Arvaa mitä, sä oot valasukkanen. Ulrik, sä harrastat taistelulajeja. Ehkä voisit näyttää mulle liikkeitä. Okei. Oli kiva tavata teidät kaikki. Mennäänkö nyt kävelylle Askiar? Askiar, se tarkoittaa...